kaikki paikalla, niin voi aloittaa muutama minuutti ajoissa. Tervetuloa konserttiin. Kuinka moni teistä on ensimmäistä kertaa konsertissa? Voitte nostaa kädet. Aika moni. Kuinka moni on ensimmäistä kertaa tässä salissa? Oletteko käynyt? Täällä olette käynyt melkein kaikki aikaisemmin. Ei ihan kaikki. No tervetuloa. Tämän salin nimi on Showman sali. Ja tänään te kuulette Pietarsaari-seudun musiikkiopiston oppilaiden esityksiä. Voitaisiin kokeilla, miten täällä konsertissa käyttäydytään. Täällä on pari semmoista tärkeää sääntöä. Aina kun musiikki soi, niin silloin laitetaan suu kiinni ja kuunnellaan ja voi laittaa silmät kiinni, jos on ihanaa musiikkia nauttia. Ja sitten kun se esitys on ohi, niin sitten saa taputtaa. Ja jos se on tosi hyvä esitys, niin saa taputtaa tosi lujaa. Kokeillaanko kerran antaa aplodit tälle harmonikkaryhmälle, joka on täällä jo odottamassa omaa vuoroa. Toivotetaan ne tervetulleeksi ja harjoitellaan samalla, että miten annetaan hienot konserttiaplodit. Olkaa hyvä harmonikkaryhmä.